Moi, mä oon Oskari Siikin, TPS hyökkäinen numero 41. Mä käytän Tempuria, niin käytä säkin. Tempur Tyyny merkitsee mulle todella paljon. Et ois ollut vuosi 2013, kun mä asuin vielä kotona. Ja äiti tuli sit käymään mun huoneessa ja kysyi, että miksei sulla ole tyyny ollenkaan. Ja mä sanoin sit, että no, en mä tarvii sitä tyynyä. No sit meni pari viikkoa ja pitäisi, että minkä takia mulla on niskat kipeänä. Ja sit se selvisi siitä, että mä en ollut käyttänyt tyynyä. Ja äiti oli silloin käyttänyt pitkään Tempur-tyynyä ja hän kehusti todella paljon. Ja sit Matin kanssa Tempur-tyynyn käyttöön. Ja kaikki niskahartiakivut, päänsäryt hävisi kyllä saman tien. Ja nyt mä sain mahdollisuuden käyttää vielä eri malleja, niin on kyllä edelleen sitä mieltä, että on todella hyvä tyyny. Mä rakastuin kyllä ensisilmäyksellä tähän tyynyyn.